Jeesus sanoo, että minä olen maailman valo. Psalmissa 84, jakessa 12, kerrotaan, että Herra Jumala on aurinko ja kilpi. Hän antaa armon ja kunnian. Ei pidä hy pidätä hyvää niiltä, jotka vaeltavat nuhteettomasti. Mielenkiintoinen ilmaus, Herra Jumala on aurinko. Maapallolle tulee yksi kahdes miljardisosa auringon valosta. Ja ajatelkaa, mitä kaikkea se aurinko saa aikaan täällä maan päällä tekee onnelliseksi. Tämä on sitä, on tutkittu. Herättää eloon, virkistää, vähentää ruokahalua, antaa D-vitamiineja, laskee verenpainetta, parantaa ihoa, pitää terveempänä, vahvistaa lihaksia, mahdollistaa ulkoilua. Jos yksi kahdes miljardisosa auringonvalosta tulee tänne maapallolle, niin minne se kaikki muu menee Mennäänkö se on ihan hukkaan? En tiedä. Mutta sitä tuntuu riittävän. Ihan me, riittävästi tänne meidän maapallollekin. Ja kun Jumala on aurinko, niin hänestä riittää meille valoa. Kaikkea sitä, mitä aurinko saa aikaa fyysisessä maailmassa. Pyhä henki Jumala valona aurinkona saa meidän sisäisessä maailmassa. Roomalais 8.32. Kun hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme. Kuinka hän ei lahjoittaisi poikansa mukana meille kaikkea muutakin. Kun ajatellaan niitä valon lupauksia, mitä vanhassa testamentissa on, niin 700-luvulla ennen Kristusta, Jesajan luvussa 9 sanotaan näin. Kansa, joka pimeydessä valtaa näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa kirkkaus. Tämä lupaus toteutui, kun Jeesus syntyi tänne maan päälle. Simeon oli siellä temppelissä, kun hän saa pitää Jeesus lasta sylissään, luvussa kaksi, niin hän sanoi näin, Herra, nyt sinä annat palvelisi rauhassa levätä, lähteä niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansalle valmistanut, valon, joka koittaa, vakana kansalle, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelin. Tässä pienessä Jeesus-lapsessa Simeon näki jo maailman valon. Kun ajatellaan Jeesuksen elämää ja tilanteita, joissa hän oli, niin hänen luoksensa tuotiin monenlaisia pimeyden kahlitsemia ihmisiä. Jollekin oli vaikeita tauteja, raihnaisuutta, sairauksia, ihmissuuden ongelmia. Toisella oli pahoja henkiä, omaisten kuolemaa, perintöriitoja, ristiriitoja miehittäjävallan kanssa ja niin edelleen. Jotkut olivat olleet sairaat jo vuosikausia. Jeesus ei työntänyt ketään avuntarvitsiä pois luotaan, Hän auttoi heitä kaikkia. Hän otti heidät ystävällisesti vastaan ja toi valon ja toivon heidän elämänsä. Jeesuksen vastaotto on nytkin auki kaikille sairaille, hylätyille, häväistyille, haavoitetulle, vammaisille, masentuneille, halveksituille, syrjityille, köyhille ja kuoleville ihmisille. Johanneksen luvussa 9 Jeesus sanoi, parannettuaan sokeana syntyneen miehen, Jeesus sanoi, niin kauan kuin minä olen maailmassa, minä olen maailman valo. Palataan siihen myöhemmin. Luvussa 12 hän sanoi, minä olen valo ja on tullut maailmaan siksi, ettei yksikään, joka uskoo minun, jäisi pimeyteen. Kun ajatellaan, kevät aurinkoa se Paljastaa poispantavia asioita, pölyä, villakoiria, pestäviä ikkunoita. Mm. Mutta Jumalan sanan valossa ihminen näkee itsestään jotain sellaista, mitä hän ei mielellään itse halusi katsella. Hän näkee totuuden itsestään. Hefraiskirjan kirjoittaja sanoi Jumalalta, ei voi salata mitään. Kaikki mikä on luotu on avointa ja alastonta hänelle, jolla meidän on tehtävä tili. Sanan valo, Kristuksen valo saa aikaan sen, että Jumalan pyhyys ja ihmisen pahuus kohtaavat toisensa. Ja Jumala näkee, miten me ihminen näkee, miten syntisiä me olemme. Mutta Kristuksen valossa armo loistaa sitäkin kirkkaampana näiden yläpuolella. Paavali kirjoittaa Roomalaiskirjan luvussa 5, missä synti on tullut suureksi, siellä armo on tullut ylenpalttiseksi. Niin kuin synti on hallinnut ja vienyt kuolemaan, niin on armo hallitseva ja johtava ikuiseen elämään. Minkä valo paljastaa, sen veri puhdistaa, kiitos Jumalalle. Jumalan val sanan valossa meille avautuu uusi mahdollisuus, armo, ansaitsematon rakkaus, joka tulee meidän osaksemme. Ristin kuolemalla Jeesus on tasannut tilit meidän ja Jumalan kanssa ja sovittanut meidät yhteen hänen kanssaan. Ja Jumala on asettanut Jeesuksen armo istuimeksi uskon kautta hänen verensä. Astukaamme sen tähden rohkeasti armon valtaistuminen eteen, jotta saisimme armoa ja laupeutta, löytäisimme avun silloin, kun me sitä tarvitsemme.